カティさんが今回出演されたのは脚本が気に入ったからか、それとも秋カウリスマ監督の作品だから出たのか。No Aki aina, Aki soitti mulle tästä aiheesta tavallaan, että hän haluaa aina tietää, kenelle hän kirjoittaa. Että hän soitti ensin, että tämmöinen aihe, että suostunko, tuunko mukaan, ja sitten kun mä suostuin, niin sitten hän kirjoitti niin vasta lopullisen käsikirjoituksen, että se menee tavallaan, Aki on mun lempiohjaaja, että kyllä mä aina suostun Akin elokuviin, kun hän soittaa, mutta tavallaan sen jälkeen, kun on suostunut, niin odottaa aina, että voi kun käsikirjoitus oli hyvä ja Aki ei pettänyt luottamusta, tuli tosi hyvä käsikirjoitus. 普通は脚本読んでからとかが多いと思うんですけども、そういうなしで引き受けるっていうのはもうそれだけ監督を信頼してるっていうことですか。Aki mä luotan, en muihin. なんかこの前に10分間の映画があるそうなんですけども、それでもマルキー・ペルトラさんと共演してて、それのなんかそれがきっかけでこの映画も作られたわけでしょうか。Ei, se oli semmoinen tavallaan semmoinen, että mä en edes tiennyt, Aki vaan soitti, että nyt äkkiä kuvailemaan ja sitten ruvettiin kuvaamaan ja tavallaan siinä kesken kuvausta mä sain tietää, että mikä se on. Ja se tehtiin todella nopeasti, koska mulla ja Markulla oli hyvin tiukat aikataulut ja mä en ole sitä nähnyt, koska Aki ei suostu sitä näyttämään. Ja Aki kertoi, että Aki halusi nähdä, toimiiko mun ja Markun henkilökemiat. カティさんの出演された作品はほとんどが秋監督の作品ですけども、あまり他の監督と比較できないかもわかんないですけど、どこが違うと思いますか。Akil on auteur, siis tekijä, jolla on hyvin selkeä oma tyylilaji. Ja muille mä en ole tehnyt niin isoja töitä kuin Akille. Ja mä tiedänkin, että Suomessa moni elokuvaohjaaja on sanonut mulle, että olisi halunnut käyttää mua elokuvassaan, mutta ei ole uskaltanut, ettei tulisi verratuksi Akiin. Että no mua se ei haittaa, kun mä saan Akin kanssa kuitenkin tehdä niin kuin filmejä ihan tarpeeksi paljon, että mutta toisaalta mä en tiedä, milloin Suomessa on tulossa tämmönen niin kuin hieno nuori uusi elokuvan tekijäsukupolvi, että mä nyt toivon, että ne sitten uskaltaa joku päivä käyttää muakin. 監督の作品は非常に役者の個性を重んじていると思うんですけども、その人格のようなのが画面に出てくると思うんですが、現場ではどういう状況なんでしょうか。Aki on pomo, joka määrää kaikesta. Ja Aki luo tavallaan ilmapiiri, jossa jokaisen eri ammatin osa-alueen edustajan niin kuin, uskaltaa tehdä parhaansa. Että Aki sanoi aina, että hänen käsikirjoitus on semmoinen niin kuin siemen tai vihje siitä, että minkälainen elokuvasta tulee. Ja sitten kaikki antaa oman taiteellisen panoksensa siihen. Ja Aki on niin kuin se diktaattori sitten, joka niin kuin valitsee ja tekee ne lopulliset päätökset. Ja saattaa myös improvisoida kesken kuvausten. そうすると脚本があってセリフを覚えてっていうんじゃなくて即興のようなのも入るんでしょうか。Akilla on hyvin tarkka kieli. Että Aki kirjoittaa kyllä. Se improvisointi on lähinnä sitä, että hän saattaa muuttaa dialogin, mutta sitten kun hän on muuttanut sen, kirjoittanut uudestaan, se on hyvin tarkka ja hän pitää siitä kiinni, koska hän käyttää semmoista suomen kieltä, joka ei ole ihan nykypäivän kieltä, että siinä on oma tarkka rytminsä ja suomalaisten korviin se kuulostaa se kieli, kun se ei ole arkipuhetta, että se on vähän niin kuin sekä vanhanaikaista että pikkusen outoa ja siitä syntyy tietty lisäkomiikka erityisesti niin kuin suomalaiselle yleisölle.
そうすると台本がないと不安じゃないですか。Ei, kun hän on käsittänyt nyt väärin. Siis on hyvinkin tarkka käsikirjoitus, jossa on niin kuin, itse asiassa parenteesit on pidempiä kuin dialogi. Mutta niissä ei niin kuin sanota, että kävelee sinne tai tulee tänne, vaan niissä Aki kuvailee ilmapiiriä tai henkilön sisäisiä liikkeitä. Että kyllä Akilla on kaksi tyyliä, että sillä on nämä ilman käsikirjoitusta olevat elokuvat, joista mä oon ollut 2 mukana, jotka oli Tulitikkutehtaan tyttö ja Pidä huivista kiinni Tatjana, mutta silloin käsikirjoitus on tavallaan Akin päässä. Ja sitten on hyvin tarkkaan käsikirjoitetut käsikirjoitukset, jollainen oli esimerkiksi Kauas pilvet karkaavat. Ja sitten on vielä tämä 3. lajityyppi, jossa on hyvin tarkka käsikirjoitus, mutta sitten Aki jättää auki joitakin sivujuonia tai niin kuin, että siinä käsikirjoituksessa on, että tähän tulee lisää materiaalia, joka on sen ja sen suuntaista. Mutta että hän katsoo niin kuin kuvausten edetessä, mitä se voisi olla. そうすると今回はマルッキーさんは前に10分間のでも出てるし、現場ではやりやすかったでしょうか。Kyllä Markun kanssa on hieno tehdä töitä, että Markku on näyttelijä, joka kun mä aina ajattelen, että mä en tiedä onko teidän kielessä, mutta Suomessa puhutaan, että on vastanäyttelijä, jonka kanssa tekee työtä, niin mä puhun aina, että ihanteellinen vastanäyttelijä on kanssanäyttelijä, niin Markun kanssa pystyy tekemään niin kuin yhdessä niin kuin yhteisen kohtauksen, että katsoo ihmistä silmiin ja ihminen katsoo takaisin silmiin. Ja mähän olen Markun kanssa aikaisemmin tehnyt töitä, että Markku oli mukana tuossa Kauas pilvet karkaavat -elokuvassa kokki Lajunen. Ja Juhassa hän oli Shemeikan autokuski. カンヌでグランプリと女優賞を取りましたけども、その時の気持ちとどこがみんなに受け入れられたんだと思いますか。 Tuntui hyvältä, kun sai sen palkinnon, jota mä en ollut osannut etukäteen aavistaa yhtään. Mä jotenkin, toi oli kuitenkin määrällisesti pienempi elokuva kuin missä mä oon ollut aikaisemmin Akin elokuvissa. Ja siihen mä en osaa sanoa, mikä vaikutti siihen, että mä sain palkinnon, koska mä teen työni niin hyvin kuin pystyn. Ja se on yleisön tehtävä sitten määritellä sen takia, että onko se hyvä tai huono vai mikä se on. アキ監督はオズ映画のファンだそうですけども、カティさんオズ作品って見たことあるんですか。 Kyllä Akin suosituksesta. なんか似てるとこってあると思います。 Molemmat ohjaajat kunnioittaa henkilöitään ja tarinoitaan. じゃあちょっと最後にですね、なんか一言メッセージをいただけたらと思うんですけど。 Antoisaa elokuvailtaa.